Kattokaa kuinka se oikein lähtee. Kristus, mikä sprinttäri. Mä alan nopeutta. Saakeli Ben Johnsonkin on saavan kakkonen. Mä ollaan itse asiassa ajateltu laittaa niin Britney tuonne vinttikoira kilpailuun. Sanotaanko, että kyllähän Britney hoitaa paljon paremmin tämän ruohonleikkuun kuin noin pässi. On niin kauhean vauhtinut päällä, kun se näkee, että ei saakeli pojat ei ole pitänyt pellosta huolta, niin hirviällä vauhdilla pitää joka puolelta käydä vähän niittämässä. Joo. Pysyy tasaisena. Tämä on oikeasti yksi päivä ja tämä on niinku kolme. Tiger Woodsikin tulee tänne lyömään aivan mielellään palloa. Oh. Silloin kun Britney oli vielä yksivuotias, semmoinen vähän pienempi, niin patsastelit siihen, no ei, kyllä mä syön Britneyn ruuat. Mutta taitaa olla toisinpäin nykyään. Joo, nykyään se syö saakeli mun ruuat, sen takia mä oon laihtunut. Mä otan tää salaa, niin se ei varmaan huomaa. Katso, jos se tulee. Sakeli, sieltä nyt se on piha. Oh,